no niin, nyt on ulkona niinku plussaa ja mä soitin sinne maalaamon puolelle. Ja sovittiin, että viedään tänään auto sinne. Täällä tosiaan tuota pihalla on vähän lunta ja näin, mutta koitetaan siitä huolimatta saada se sinne maalaamon asti. Tästä nyt varmaan 5 kilometriä tuohon Juvan Malmille. Viedään sinne ja sit saadaan se kontin lippamaaliin. Kylki fiksattuu ja sitten takalla siis poikka. Tässä tosiaan tää jälki, kun se akku tuolla liuku takakontissa tuohon kylkeen, kun tuli mutkaa mentyä. Ja tää fiksataan. Sitten toi takalasin lippa, mikä on tossa. Eli se tulee siihen lasin yläreunaan. Ja tässä on mulla tää poikka, niin tää menee maalaamon puolelle. Laitan tonne takapenkille. Nyt olisi osat kyydissä ja lähdetään viemään kohti yksi toinen auto maalaamon puolelle. Ja mä tuun sitten perässä tällä. Toivottavasti ei tuu mitään mutkia tossa matkan päällä. Sit menoa. Helposti tuli tosta pihan läpi ja lähdetään tosta nyt Jessekaan viemään. Viedään tosta yksi Altezza Gita kans sinne ja eli kaksi autoa vie ja tullaan yhdellä autolla, mikä siellä on, niin lähdetään. Mä laitan tuon oven tosta kiinni. Noin. Onneksi on vaan 3 kilometriä matkaa ja kehä on ihan täysin tota märkä pinta vaan. Hyvin tässä tarkenee. Saavuttiin nyt tosiaan tänne paikan päälle ja tämähän menee suoraan tonne sisälle, niin mä en vedä tätä parkkiin. Ja käydään sisällä tsekkaan ja ajetaan auto sisälle. No niin, nyt toi auto tosiaan sisällä ja jätkät ottaa autohoitoa tosta. Tää manuaali Foresteri tultiin nappaa tässä samalla ja se on tässä hetken aikaa ollut lumen peitossa ja siinä kesärenkaat vielä alla, mutta neliveto, niin kyllä sillä pärjää hyvin. Nappaa se tosta ulos ja sen jälkeen otetaan loput lumet pois päältä. Katsotaan mitä neliveto Subaru lähtee hangesta. Lumikäsi! Noin. Eiköhän sulatella talolla sitten loput lumet pois. Äkän tsekkaa myös tätä Jessen Jalo Motorsport-kanava. Jesse aloitti kans YouTubettaa, eli tekee videoita ja käykää tsekkaa, sillä 2 videoa ulkona ja jos jotain boostia saisi nyt, että tulisi lisää videoita. Siellä tota Civickiä tarjolla ja Imppua tarjolla. Oliko? Näin, joo. Niin. Niiden parissa tekemiset. Ja sitten tosiaan Jeren tiedätte, eli Jeren kanssa ollaan tehty videoita aikaisemmin ja Jere on meillä toinen automyyjä. Niin tota, Jere laittoi kans kanavan pystyyn ja sillä on 1 video siellä ulkona. Se on tällä hetkellä Jere E-nimellä. Käykää tsekkaamassa Jeren Instagramin kautta. Vedätte sieltä linkkiä ja videopätkää. Jerellä on 1 pieni video ulkona, mutta lisää on tulossa. Hyvin pärjäs tällä tänne talolle ja tota, otetaan se nyt tänne pesuun ja siihen pitää valomuutokset tehdä ja sen jälkeen kuvat ja nettiin ja talvirenkaat alle. Törkeä siisti peli tää. Huolla puolella se kävi ja sit pitäis rekisteröintikatsastuksen puolelle vielä viia. Benkulla oli tossa jonkun aikaa sit synttärit ja kun näistä palloista haluu eroa ja näistä muuten ei pääse, niin pitää keinot keksiä. Sit sakset pois. Nyt kun Chaseri on siellä maalaamon puolella ja tosiaan mulla olisi niinku aikaa tehdä, tai siis ei mulla ole aikaa tehdä, mutta olisi mahdollisuus tehdä tätä brevistä, edistää sitä.
Mutta työajat Inkan kanssa menee vähän ristiin tässä, että mä en pääse millään niin kuin aamulla ennen duunia tekemään sitä, ja duunin jälkeen ei ole oikea aikaa. Eli käytännössä mä joudun viemään Benkun aina aamuisin päiväkotiin, niin mä en pääse tätä tekemään tätä autoa. Siinä mielessä olisi kyllä halunnut, että olisi ollut sitä aikaa tehdä, että olisi saanut tota vähän eteenpäin, mutta eipä sinun auta kuin vähän aikaa odotella, että sattuisi tulee niitä vapaita aamuja. Pääsis taas vähän noita pohjia tekemään ja vois miettiä tässä jossain vaiheessa, jos oikeasti työntää sen vaan maalarille ja saa hoitaa viimeistelyn ja ylimaalauksen. Koitan ehtiä. Tosi paljon sitä kysytään, että mitä Previkselle kuuluu. No ei se oikeastaan ole tosta edistynyt mihinkään, mihin se on viimeksi jäänyt. Siinä se odottaa. Mutta tällä viikolla tulee vielä saamaan ton Chaserin backiin ja tsekataan miltä näyttää. Ja katsotaan iskeeks maalaamo ne spoikat kiinni sinne vai laitaks mä ne kiinni. Se selvii sitten. Mutta katsotaan sitten vielä tämän videon aikana, että minkälaiset se näyttää sitten, kun on lipat kiinni. Ja tässä on kans yksi Magee Crowni, tää 3,5-litrainen GRS 184. Tää oli meillä matkalla, asiakas kyseli silloin sähköpostitse, että onks meillä tommos 3,5-litrasta Crownia tulossa nahkasisustalla, musta väriltään, ja oli meillä matkalla tulossa, ja tässä olisi, siitä tehtiin varaus, ja tää nyt valmistellaan asiakkaalle. Ja sataman puolella meillä on kans tämmönen 3,5-litrainen bensa V6 Crowni, eli samanlainen. Mut siinä on sit 20-set aluvanteet alla ja säädettävä alustaa, niin on kyllä helvetin jees kokonaisuus, mikä siellä on. Sit sataman puolella tulee vielä noita 200-koppasia Crowneja, tulee hybridinä 3,5-kas, sitten tulee bensakoneella 3,5-kas, ja sieltä tulee törkeä siistiä kalustoa, sieltä tulee 370 GT Fuga, sieltä tulee tommonen Toyota Chaseri, se JZX 100, ja se on turbomanuaali TRD. Mä otan innollaan sitä, että näkee minkälainen se on, ja siisti saada se sitten tohon myyntiriviin. Ei oo siis asiakastilaus, vaan se tulee tohon riviin. Hoidetaan se kilpiin asti ja laitetaan sitten myyntiin. Tulee siis kaiken näköistä, tulee VRX, STI, Imprezaa. Se on tosin automaattina, mutta törkeä siisti. SGT-imppu sinisenä automaattina, mutta silti turbokoneella tosi makeet pelejä. Mä koitan ottaa videoa sit, kun ne saapuu tänne. Mä en tiedä, missä vaiheessa ne tulee tänne talolle, mutta sieltä on kyllä hienoa kalustoa tulossa. Nyt sit tosiaan työhommien pari, kello 8:30, ja aloittelen hoitaa asioita, niin saadaan sitten päivä käyntiin. Kollega tosiaan vääntää tähän tuommoista väliseinää, siihen tulee vähän semmoinen showroomi, tai siis semmoinen seinä, mihin laitetaan sitten noita japskivanteita myyntiin, ja meteliä tulee, mutta keksitään, mutta tähän sitten tulee, ja täältä voi sitten tsekkaa, mitä on tarjolla, ja jotain esittelykappaleita ja sen semmoista. Se on siinä vielä vähän kesken. Tänään tosiaan töissä saanut vähän fiilistellä, kun katsonut tuon Espoon Autokoriservisen Instagram-tiliin ja tarinassa Chaserin käsittelyvaiheita, niin on kyllä innolla kattonut ja oottanut, että on valmis. Huomen todennäköisesti autoa käyn hakemassa. Ollaan tässä nyt Jeren kanssa menossa maalaamon puolelle. Nyt on perjantai ja ajattelin, että jos nyt ehtii vielä Chaserin käymään hakemassa. Poikka ei ole kiinni vielä eikä ikkunalista ole kiinni. Mä laitan ne itse sitten paikolleen. Nyt saavuttiin tänne pihalle ja käydään katsomassa Chaseriin. Eli takakylkisiin fiksattiin ja spoikat maalattiin. Katsotaan, kun laitetaan spoikat talolla kiinni, että miltä näyttää. Käydään kurkkaa tuolla. Tsekataan vähän lähempää. Eli tää takaposkes oli se halkeama ja nyt se on fiksattu. Nyt tää peilaa kyllä hyvin. Vois koko auto kiiltää samalla tavalla. Hyvää jälkeä. Ja tässä on sitten takaspoikka. Ja tämä isken talolla sit kiinni ja toi on se ikkunaspoikka, mikä tulee sitten tuohon takalasille. Tsekataan vielä, että miltä se näyttää sitten, kun on autossa kiinni. Iso kiitos, että teki ton Chaserin nytte mallikkaasti mulle. Ei voi kuin suositella. Äijillä on IG-tili kans, niin käykää katsomassa sieltäkin työn jälkeen vähän
tosin vähän aikaa ollut, mutta tulee varmasti päivittämään sinne enempi. Nyt laitetaan noin lipat tonne Foresterin kyytiin. Me tultiin toisella autolla hakemaan tää auto. Laitetaan sinne, siellä on enemmän tilaa, niin ei naarmuunu millään tavalla. Noin. Laitetaan se toinen lippa Chaser konttiin, se mahtui sinne hyvin. Koitetaan ehjänä päästä tuo 3 kilometriä tuosta talolle. Ei tarvitse tulla sit uudestaan tänne fiksattavaksi. Joo, me lähdetään nyt ajelemaan ja en kuvaa ajon aikana mitään. Jos nyt ottaa ihan takin pois, että laittaa nämä vyöt. Oli viimeksi vähän hankalampaa. No niin, ja nyt se on meno. No niin, perille saavuttiin ja ei tossa varovasti tultiin, niin ei mitään kummosempaa ja otetaan auto tosta sisälle. Nyt auto tosiaan otettu sisälle ja mä ton kontin lipan nytte tos poikan laitoin tuohon luukun päälle ja katsotaan miltä se näyttää. Laitetaan se seuraavalla videolla sitten kiinni siihen konttiin ja se ikkunalippa sitten kiinni. Nyt sitä ikkunalippaa ei oo tuossa mallailtu, mutta katsotaan miltä se takaluukun spoikka näyttää. Nyt toi se niinku toi spoikka tossa päällä, tältä se näyttää. Mun mielestä on kyllä hyvän näköinen ja maltillinen spoileri tähän autoon. Sopii kyllä mun mielestä tosi hyvin. Sitten tuohon ikkunan yläpuolelle tulee se lista ja sen näköinen. Se oli tämmönen video tällä kertaa. Jos maalaushommia on tiedossa, niin tiedätte mistä löydätte. Erityisen iso kiitos kun katsoit tämänkin videon ja uusi video tulee taas viikon päästä lauantaina. Me nähdään taas silloin, niin se on tältä erää. Morjes!